Huomenta! Nyt on lähtö Alicanteen ja vlogi alkaa tästä. Nyt on pakattu ja kello on jotain kohta 9. Niin, lähdetään. Nyt me otetaan taksi Lindan kanssa ja siis toi meidän taksi ajaa johonkin ihan väärään suuntaan. Siis se oli oikeasti 2 minuutin päästä tästä. Ja nyt se on niinku jossain... Sä meet, mä soitan tälle. Pitäisikö soittaa? Soita vaan. Hello! Hei! Me tultiin kahville. With her little cafe. Ja Mallu on tämmönen. Mut joo, tultiin nyt siis kahville tänne espressohauseen. Ja tässä on nyt joku tunti, että meidän pitää mennä parkille. Niin tultiin nyt sitten kahville. Oi, näyttääpäs suklaiselta. Yeah. Mä sotkin jo nyt. Sotkupetteri. Koneeseen. Mä en nyt tiedä mitä mä kuvaan itteeni, mut moro. Got me up on a late night. You steady playing on my mind. Oh, I can't get you out my head. We have some. Got a feeling I can't fight. There's nothing left but it feels Tässä on mun right. Espanja I'm kyytteet. feeling you and I won't pretend. Kohta on oikeat. I don't wanna say too much. I don't wanna say too much. Saavuttiin Espanjaan ja ei vielä ole kenenkään tullut. Täällä odotetaan. Nyt me ollaan saavuttu tänne asunnolle. Ja tämän päivän plääni on mennä kauppaan ensin. Ja sitten kokataan jotain kivaa. Ja tää on kyllä ihan supersöpö tää kämppää, noin maisemat. I just wanna give you my love. I just wanna give you. Eli me ollaan nyt menossa kauppaan. Meidän plan on, että me tehdään Mä teen näin. ruuaksi. Ja mikä meidän pyhä kolmikko oli? Vettä, Sounds good. Pitäisikö laittaa huomen beach day? Meillä on 2 avaimet. Oh my god, mä just katsoin vasta, että Siis tosta. Hei, nythän elämä helpotti niinku 1000 kertaa. Close, storm hit, I ain't let go. You the one I don't second guess. Nyt on sisätossujen metsästys. Me päästiin tänne kauppaan. Tää on joku tämmönen iso supermarketti, mikä on tässä aika meidän lähellä. Ne on kyllä niin tuulin näköiset. Mitkä monaatti. Söpöt. Lindalla on huomenna oikea syntymäpäivä. Ja nyt me yritetään etsiä täältä birthday queen. No mä sanoin, että tommonen tötterö niin kyllä huomaa. Nyt on täällä ruoanlaitto. Tehdään tortilloi. Hei, tossa on. Koska mä en tainnut ottaa maustetta. Tortilloi tehdään. Täällä on kanat, mitkä on mun nyt. Ja Fiina tekee. Onks ne jotain soija? Joo, ne on soija ja ei ole tofu. Joo. Näissä on tyyliin soija ja pehmeproteiinia. Joo. Never could I give you up. Got it bad, I must confess. Ja huomenta tosiaan. Next morning päivä 2. Mut basically päivä 1. Niin meidän ensimmäinen aamu täällä. Kaikki nukkuu vissiin vähän huonosti. Ainakin minä ja Noora nukuttiin. Eipä se kummempia. Me ollaan tänään synttärit. Täällä me ollaan nyt laitettu vähän aamupalaa. Tähän ei nyt oikein mahdu. Niin täällä on nyt osa. Mona on vielä lenkillä. Se lähti aamulla. Täällä on Ne ei niin kauniita. patonkia ja vesimelonia. Nyt Mona tuli lenkiltä ja nyt on aamupala ja synttärisankari. Nyt on siis toinen päivä. Me ollaan lähdössä nyt tonne rannalle ottaa aurinkoa. Tänään on Lindan synttärit. Toi on niin upea toi maisema.
Mä en tosiaan tätä kameraa kyllä ota tonne rannalle, mutta sen jälkeen sitten valmistaudutaan ja mennään dinnerille. Hello! Nyt ollaan tultu Ääsit rannalta ja vähän syötiin ja täällä nyt valmistaudutaan. Tuuli siellä. Hello. Ihanasti kihartaa. Eli nyt agendana on, me mennään semmoseen italialaiseen ravintolaan syömään ja sitten me mennään sieltä tommoselle beach clubille, mutta sinne niinku pukeudutaan ihan kunnolla. Ja se on tän päivän plääni. Hello! Me ollaan lähdössä nyt syömään. Noniin. Cheers! Noora ei ota, koska Noora ei oo shotteja. Hotel de Linda! Happy birthday! We are about to leave. We made it syömään. Cool girls. Noilla oli kuulemma ihan hyvä alkupala. Oli oikeesti niin hyvää. Tällaista tomaattia, burrata, pestoa, likonkia. Toi oli ehkä yksi parhaimmista asioista, mitä mä oon ikinä syönyt. Okei, Noora tilasi tämmösen jonkun random drinkin, en tiedä, mutta on ihan supervahvaa. Sen piti olla makea mansikka. Joten me vaihdettiin, switchattiin ja mä otan nyt tämän, koska... Cheers! Cheers! niin. Okei, nyt me odotetaan taksia tonne klubille. Jos kestää joku 20 minuuttia, mutta se on parempi kuin kävely. Kerro nyt MP heillekin. Ehkä vähän kuivia. Update! Me tultiin tänne. Beach Clubille me tultiin käymään täällä Marmarajassa, mutta kello on niin vähän vielä, että... Ja tänään on tiistai. Et täällä ei oo hirveästi ihmisiä. Good morning. Me ollaan nyt lähdössä rannalle. Tuolla on tänään ihan super ihana sää ja paistaa aurinko ja me aloitan linnattajaa. Me ollaan nyt lähdössä syömään ja vähän kävelee ja ehkä ottaa jotain kuvia. Sieltä tytsit ottaa vähän kuvia. Slay oikeasti. No, mikä fiilis? Hyvä fiilis. On ihanaa mennä syömään. On se paljon kivaa. On kyllä tosi fun. Mikä tänään on? Siis mä olin ihan tiistaissa, mutta tänään onkin keskiviikko. Mä olin ihan shokissa aamulla. Päivät loppuu. Siis nämä päivät menee niin nopeasti täällä, että pakko nauttia joka hetkestä. Ja ei meillä oo enää kuin 4 iltaa. Hei, nyt loppuu. Ei loppuu. Slay Noora. Noora näyttää niin upealta. Thank you. Oikeesti. Tuuli is getting ready. Pinkki tyttö. Me tultiin nyt syömään. Oli hyvää ruokaa. Ja kaunis paikka. Huomenta. Täällä tehdään taas aamupalaa. Tänään on shoppailupäivä, koska ulkona pitäisi sataa, mutta nyt näyttää vielä ihan hyvältä onneksi. Tää onhan täällä pilvistä, mut muuten. Täällä ahkerasti Mona paistaa kananmunia. Vähän jogurttia. Nam nam. I must confess, and I don't wanna say too much. I don't wanna say too much. I just wanna feel your touch. I just wanna feel your... Lounas syöty. Nyt on linnan jälkeen vähän shoppailemaan ja syömään lounasta ja katsokaa mitkä Mona löysi. Siis meni ostaa nää. Niin upeat. Hello! Me käytiin tossa shoppailemassa tänään ja nyt me tultiin tänne kämpille ja ajateltiin, että tehdään tänään burgereita. Nami! Ja joo, tänään on varmaan vähän tämmönen chillipäivä, koska nyt sitten on vielä perjantai ja lauantai kokonaiset päivät, niin sit käydään syömässä ulkona ja drinkeillä. Ja... Tuolla on tänään muutenkin siis tommonen ihmesateinen päivä. No ei oo satanut vielä, mutta siis tämmönen niinku, että on aika harmaata. Tosi painostava sää.
tai painostava ilma ja tuulee. Ja sit sadetta on luvattu vielä illaksikin. Aika semikuvat. Joo, mutta vähän tämmönen rauhallisempi päivä on nyt sitten tänään ollut ja myös loppuilta tulee olemaan. No niin, nyt me ollaan aloittamassa syömään. Ja meillä on täällä tämmöisiä oma tekemiä burgereita. Oikeesti näyttää niin hyvältä. Hemobangeri oikeesti. Oikeesti hemobangeri, ei voi muuta sanoa. Linda ainakin. Oikeesti girl dinner. Hello. Täällä on nyt ilta. Syötiin tossa äsken ja nyt tytöt lähti viemään vähän roskia ulos. Ja täällä alkaa kohta satoon ja ukkostaan. On aika tämmöstä tummaa ja pimeää. Tuolla jossain ne on, en tiedä yhtään missä, mutta jossain tuolla alhaalla. Ei, onks noin? Ei. No, anyways. Kohta ne tuolta varmaan tulee ja... Joo. Täällä on siis ihan kaunista. Täällä ei vaan näe mitään, koska just näin pimeätä. Mutta oikeasti ihan superupeata. Ja noi aalat näyttää kyllä, että kun niitä on tossa. Meillä on tänään tämmönen rauhallinen koti-ilta ja sitten huomenna ja perjantaina mennään ulos. Valmistaudutaan iltaan. Okei, me ollaan tänään lähes sushille, dinnerille, mutta nyt on totuuden hetki ja mä aion kuvata sen, koska Noora ottaa meidän kanssa. Ja if you know Noora ei ikinä ota shotteja meidän kanssa ja tänään se sanoo, että hän aikoo ottaa, joten nyt me näytetään se kaikille. Näin. Eikö Noora oli sulle tossa, missä oli vähintään? Me ollaan menossa semmoseen sushi-ravintolaan syömään. Se näytti tosi hyvältä ja sen jälkeen me mennään klubille. Menossa dinnerille. Ja nyt me päästiin tänne syömään. Tää on kyllä ihan super ihana paikka. Sushia siis. Maistetaanko sitä hemobangeri? Se on ihan hemobangeri. Eikö se ole aika hemobangeri? Me menetään meidän Ubereita. Joo, näissä Ubereissa menee ihan hieman kauan. Sikakova on varpainen. Herättiin tässä nytten vähän aika sitten ja ajateltiin lähteä tonne rannalle. Käydään syömässä viinan ja tulin aamiaista ennen sitä Mona ja Noora söi tässä. Mikäs viinan on? Fiilinki. Vähän väsynyt, mutta odotan, että pääsee rannalle. Ja tänään taas mennään syömään semmoiseen kivaan samaan ravintolaan, jossa käytiin tässä pari päivää sitten. Meidän outfits. Helina Keiju ja Badi Barbie. Vika-ilta. Millä fiiliksellä Suomeen? Ihan kauhealla. En mä juo sitä, se jää tänne. No mitä ihmettä? Lähtee. Sitten vietiin laukut jo. En halua kotiin. The girlies are coming. Suomeen matkalla. I don't wanna say too much.
I don't wanna say too much. I just wanna feel your touch. I wanna be closer, babe. I just wanna give you